Tulipahan yhtäkkiä mieleen nuoruuden vappu, kun sitä oli niin mahdoton hulivilipoika silloin nuorena ja kauhia. Mikä ollut vappuna mielessä, kun tyttöakkojen helmat ja naisi olisi pitänyt päästä. No helvetti, kun sehän piti alkaa jo aamusta ryyppäämään ja hakemaan sitä fiilistä, että ihan mahdoton. Niin sittenhän se voitti se vappuhumu meininki ja viinaa piti juoda niin mahdoton, että sitä ei älynyt niistä tyttöjen päälle mitään. Aivan saman ja akkojen kukkamekko helmoille, kunhan vain oli pää täynnä ja kauhia kuolavaluja sössötys päällä ja aivan idiootti meininkiä. Koko ajan vaan hirviä humala päällä ja innossa, että vappua, vappua kaikille vaan. Ja ei vittu saanut sanottua. Akkoja olisi ollut siihen tyrkylle vaikka kuin, niin eihän se älynyt muuta kuin kaljaa, kaljaa, kaljaa ja kossua päällä, samppakaljasta minä en ole koskaan tykännyt, enkä tykännyt silloinkaan, mutta se oli ihan mahdotonta, sitä pailattiin jumalauta aamuun asti. Se muistaakseni rattorilopi Oulussakin, se oli 5 meni kiinni ja tunti piti sitten samoilla kaupungissa, mihin sattui, kun se 6 aukasti. Joo, 6 aamulla oli jo täysmeno päällä ja sitä kesti se pari päivää. Kun näin jäljestä päin miettii, että kyllä sitä on ollut melko pöliä. Tai en mä tiedä pöliä, kai se on ollut kivaa siihen aikaan. Ei se enää ole, ei mulla kunto enää kesä vappuna semmoista meininkiä. Ja onko sitä enää niitä työläisiäkään olemassa? Kyllä mä katsoin, että nämä sairaanhoitajat on työläisiä ja tehastyöläisiä. Olen itse ollut tehtaassa töissä ja tiedän, miltä se tuntuu. On ollut lakossa ja vaikka missä. Niin nämähän ne pahimpia on nämä Ullanlinnan herrat, jotka heilankoot. Himppäli hyppä hyppä heilankoot. Himppäli Laara Vappen huu viiska juu nyy suuppaliitte. Champagne. Ja mutta eipä silti, sitten kun tänne maalle pääsin, niin täällä ei vapusta tietä mitään. Eikä täällä tiedä enää naisistakaan mitään, mutta Linaka kehta yksi juokko älyllistä keskustelua eikä aatepitoista väittelyä, niin vietetään nyt vappu sillä lailla taas rauhallisesti kerran ja toivotan kaikille oikein hyvää ja elikää töpäätkö nyt vappuna, niin onneksi tulee vähän kylmä taas kerran, niin elikäkä sammuko hanke sielläkään laskettelukeskuksissa tai keskellä kaupunkia, niin kyllä se muuten menee oikein hyvin, että hyvää vappua vaan kaikille minunkin puolesta. Mä lähden kahville nyt.